Joo. Se on paha, kun se lähtee sinne yksin sinne hortoilleen sinne. Voi vitun aluksi, mä oon taas nyt sen... Voi jumalauta. Se ei pysy... Sen peukalo on mun perheessä nyt taas. Lopettakaa ne seksileikit. Ei, hyvää päivää, tää näyttää tosi epäilyttävältä. No on klippi päälle vaan. Mitä täällä tapahtuu? En mä tiedä, et sä haluat tietää. Okei, okay, mä jätän teidät halailemaan tänne. Joo, ne halailemaan. Mä jätän noista yksin näin koko minne. Mä oon melkein kuollut. Mä oon melkein kuollut. Kun on räjähtänyt yes. Vaan ne. Se on vähän niin armeijatyyli ajatella asioista, että... riittävä määrä räjähteitä korjaa minkä tahansa asian. Tarvii helppiä, mulla on vaan 12. Olisiko vähän helttiä teillä? Ei, mulla joo, aivan tullut. No, sivua vasta sisään. Siitä vai pitääks mä mennä tänne? Aluksi puhumaan, mutta se on nyt vähän hidas. Nainen tänne nyt. To clear out of the city. The combine's not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way through to the train station. People are meeting up in a safe house nearby. But then I'm vitu iso. Take us there? You bet. Joo. Let's go. This way. Sen silmät on tosi pienet, kattelkaas. Hey, it's me. Open the door. What's the password? I'm not even gonna tell you to shut up. Tulee rynnäkölä sisään. Kaasuryhmä sisään. Get in, go. Noloa. Ihan majumis. Okei. Okay. Mä tiedä. Mä en tiedä. Mitä tässä tapahtuu? Mä en tiedä. Me kaikki kuoltiin. Yksi meistä räjähti, kaksi meistä kaatui. Holy crap! Ai mitä? Mä oon nyt, me synnyttiin uudestaan, kato. Joo. Tässä on meidän vanhat kuoret, niin sanotusti. Tota, no, yks meistä okay. Joo. Mä oon nyt... Miten ihmes? Mä en tiedä. Tultu uskoon ja uudestiin synnytty. Apua! Tosin kivasti tänne kaikkien headcrabien kesken. Tompine! Mikä mun kädessä granaatti varkaa? Zombilla oli käsigranaatti. Nois. Pääsitkö pois sieltä? Näin mä. Täällä on jotain heboja. Barney! Onks tää se meidän uu tuttu? Juu. All I know is the Vortigaunts had something to do with it. But what about you, Barney? I'm doing okay, just going crazy trying to... Taking the scenic route? Aw, hey, Gordon, were you following again? We stole some information from the Citadel on our way. Mitä näiskö tuo ikkuna on vaikka? Siellä oli toi leijuva robotti, se leijuva silmä. Well, that puts the pressure on. Look, we gotta get moving. You guys know about the evacuation trains, right? Yeah. Well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit metro cop who's having second thoughts about defending City 17. If Gordon and I took a separate route, we could draw the combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there. Really? Well, if you say so. Now, come here, look over here. Okay, across this bridge, over the rooftops, is a safe path to the station. You two head that way. I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting.
We'll meet you there. Sounds good. Let's go. Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around. Listen, I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay? Go on across, Gordon. She's waiting for you. You lucky dog, you. See you at the station. Miksi on lucky dog? Jos aluksi haluaisi siirtyä, niin mä pääsin eteenpäin. Ui vittu. Mulla on tää ystä HP:llä. Onko joku potentiaalisesti? Joo, mä voin. Ai, siellä on pahat tilanteet. Aluksi on täällä loistavasti tiellä. Jee. Yeah. Kas niin? Siellä on yksi vasemmalla. Kompina. Mä kokeilen, mulla helttiä vähiten. Se oli miina. Ui, mä kuolin. Ei vittu. Mulla on HP ihan. Mulla on 15. Pysy hengissä mulla jonkin aikaa. Suojassa on aika aktiv. Spawna. Noni. Sitten vaan ilmaa mun tää singan ja ammuksia. Ai, kuole. Tuli alas. Aika hyvin. Jesus Gordon, you're a real terror. Kes on tässä nyt sitten? Think it's dead? Maybe you should whack it with a crowbar just in case. Okei. Se on kuollut. Ellei se sitten bukannut. Me voidaan noclipillä mennä läpi. Joo. Miten se toimii se noclip? Noclip. Wow, mikä vittua! Jatketaan sprintas. Joo, se oli vähän herkällä. Pääsekö aluksi muuten sinne sitten? Kyllä se varmaan jossain vaiheessa pavnaa. Joo, siis... Vaan eskiä kirjoita siihen konsoliin noclip.
Täällä on kompineja ja zombineja. Eiku siis... Ihan oot tietäisyt. Joo. Mennään. Tää on lisää tapettavaa. Nyt tulee liian makeeta mulle. Mulle tulee kohta diabetes. Sieltä tulee palava zombie kohti. Ja zombineen. Aluksilla on nyt haulikko. Ouch. Viimeistelit vielä zombia. Oi oi, vitsi. Mun niskaan tippu tuolla. Joo, myrkyhämähäkki. Juu. Mukava yllätys. Tää zombia on paljon. Joo. Se manuaalisti pitää laukasta. Parikin, niin tota... Niin tota... Se vaan vasen, aukasee se uvempaa. Varkaa... Aluks, tuu pois sieltä, tuu pois aluks. Mitä sä jäät sinne? Ei. Noniin. Aluksi ei tullut mukana. Se mättää zombiet tuo. Voi ei. Nyt Nikolan rakas. Ei, missä mun nainen on? Jää sinne. Ei. Mättämässä zombeja. Seuraa mun ääntä. Mihin se jäi? No se ei ollut tarpeeksi tyhmä hypätäkseen johonkin random aukkoon lattiassa. Ei nyt olen erillään rakkaastani. Niin.
Kaksi Barnacleja rupes tappelemaan musta. Oho. Ah. Oho. Varokaa. Mä olisin käyttänyt tota hissinä. Nyt meidän täytyy hyppiä tosta sähköstä. Eikös? Vai? Joo, näin mä. Tää on muuten sähköistetty tää vesi. Ai. No jos tässä edessä blokkaa mun pääsyn tonne platformille. Eli mun pitäisi tappaa noin kaks tossa edessä jotenkin. Okei. Okay. Kyllä tästähän näkyy. Voiko tässä menee noin Barnacleen, niin voiko se tota noin niin sillä lailla, kun se vetää sen ylös, niin kiertää niin kuin sen kierren toiselle puolelle? About. Koska sehän auttaisi huomattavasti. Tosin mä varmaan pääsen kyllä ilmankin sitä, mutta no kokeillaan. Hii. Okei, ei se toiminut, mutta mä selvitin kun... Ouch. Pystytään Rami hiilaamaan vai? Mulla ei oo yhtään hiiliä. Ai. Mulla on 32. Tai mitä mä kuolin. Ups. Mä voin hiilata. Pääsen takas. Ei kun jaa mä respasin tänne taas tänne alkuun. Ei. No. Me mennään eteenpäin. No mä tuun noclipille, niin mä kuitenkin teknisesti suoritin tän platformauksen. Niin jo. What? Onks toi se noclippia? Joo, mut se tarttu silti tohon Barnetle. Ehkä menkää vaan eteenpäin, niin ehkä mä sitten spawnaan sinne. I see you did all right without me. Mä pistän siihen miinan kanssa. Joo. Ja takaovalle myös. Siis liikemiina. Joo, mä laitan myös. Mä räjätän ne heti kun ne otet vaan auki. Hyppen granaatti. Okei, tulee ovesta ihan just. Vedin niitä pommia sinne nurkkaan, sieltä tulee granaattia tai sinkoa. Olen elossa.
Somebody take his crossbar. Haluatko sinä pulas? Mä rakaan granaa. Vittuun! Ei! Pienestä HP:tä, onks kellään merkitty? Oli. Ei oo valitettavasti. Luonteelle. 60-60. Lyppeni on kyllä huonossa kunnossa. Joo. Joo, mä tosiaan tunkeuduin sinne käytävään, kun siinä tuli avanne, ja tosiaan niin kun ne lähti mua seuraamaan täällä ulkopuolella, eikä tunkenut kaikki sisään. Joo, sitä mä ajattelin, että se oli varmaan ihan hyvä taktiikka. Haluatko sä luvaa tietää, minkälainen sairaala tää on? Ilmeisesti tosi huono. Siis mä sanoisin niinku kolmannen luokan tai neljännen luokan. Siis niinku johtaa potilasvahinkotilastoja. Miina ja... Joo. Tää on paljon. Miten noi miinat niinku heitään pois, kun mä en pysty heittämään? Joo, niissä on välillä vähän lukaa, mutta pitäis vaan niinku pitää sillä gravitikanilla. Kuka on mulla? Hei, noilta voi ryöstää ton granaatin kädestä noilta zombineilta. Gravitikanilla. Mm-hmm. Okei. Okay. Juuri huomasin. Oikeeta tulee kaksi. Kolme. Neljä. Mitäs tästä päästä? Toi pitäis vetää toi töpseli seinästä. Hyvää työtä, Pirjo. Siellä on noita avaruusolioita taas. Here we go. I don't think this war is ever gonna end. Nyt alkaa tulla porukkaa. Lead away. This way, gang. No niin, nyt ne seuraa. Hirveen vaikeeta saada niitä seuraa. Tarkkaan... Aa... Joo. Ei mitään. Okei, menkää T2 vaikka edeltä, että ne seuraa mua, niin tota... Menkää vaikka edeltä.
Mitä täällä tapahtuu? What? Wow. Niin mä lensin. Mä lensin ihan ilmaan. Ei vastaan tippu mun päälle. Ah, täällä on eli. Elittejä joo. Jaa tää juna, tää on tiellä tää juna, elikkä nyt mä en pitää päästä jostain. Ylhäältä. Eliittejä tulee, varokaa toisen junan päällä. Ei sinne ottaan turpaan, selvä. Nyt on kyllä. Ei mene hyvin. Nyt vittu se ovi auki. No niin, Barney. Satanan Barney. Okei. Alyksi hoiti. Jees, aluksi hoiti se ove. Paitsi nyt mä oon flippeni yes. Sisällä, yäk. Mitä tapahtuu? Ei Barneya saa ampua, se on... Mukava kaveri. Bye Barney. Good luck. See you when I see you. Hala sumis. Eikö se ole kiva olla jumissa alyksin sisällä? Joo, mutta jumissa oven takana. Ravaamassa samaa reittiä 4-5 kertaa putkeen edes takaisin, niin se ei oo kivaa. Jep. Oi juma, sieltä tulee tripodi tai tommonen spider. Oi! Joo, vitsi sillä on joku säde, millä se... Miksi teit? Tämän muista. Jaha. Pitiks meidän lähteä eri suuntaan vaan tästä vähän? Yritte mut tänne. Mä oon kuollut, joo. Tos on tommonen... Oon vaan siinä, niin mä spawnataan. Oon vaan siinä. Tos on tommonen venttiili, niin se voisi saa avata. Okei. Noni. Wow. Tää murskaa meitä. Pois täältä vittuun täältä. Tuu taas flyppen was smashed. Poikki. Vessan mennästä alas, okei. Joo. Siellä on räjähtäviä tynnyreitä. Rakaa tynnyreitä. Ja miinoja. Okei. Okay. Oi joo.
tuo tässä. Mä sanoisin, että nyt voidaan. Kuoli. Fantastic job, Gordon. You're my new girl. Se sanoi se Flippenille. Se on nyt sun nainen. Sulla on naama veressä. Se vaan kiihottaa sitä. Eli nyt pitää mennä junaan vissiin sitten. Joo. Okei. Täällä me ollaan ahtauskutossa. Niin montako tätä piti pystyä pelaamaan tätä synergymodia samaan aikaan? Te olette vähän tässä niinku nyt kolmantena, neljäntenä, kuudena, jos en mä oikein tykkään nyt. 16! Niin mietin, jos haluat sille 16 miestä. Tulee vähän liikaa, oho. Mä tulee heittää rumaa vitsiä mieleestä, mutta... Ai miten niin? Eikö sä oo heittänyt rumia vitsejä jatkuvasti? Ei, mä niinku ekstra... Kattokaas tuota tornia. Semmonen, että... Oh my god, the transmission's going out. Voi juma. Tuo ei näytä terveeltä. Näyttää tämmöseltä galaktiselta yhdynnältä. Eli sä sanoit sen ruman vitsi. Selkeästi. ei. Kuule, toi ei ollut mitään siihen, mitä mulla oli päässä. Aha. Mitään sinne verrattuna. Se tapahtuu. Se on jännä. Minäkin katosi jokin. Jatkuu seuraavassa osassa. Niin. Ensimmäinen episodi meni läpi sitten. Jes. Mitäs tuntuu? No siinä ekassa erässä ne pisti vähän kampoja, mutta sitten tokassa erässä puusteltiin nopeammin ja pidettiin enemmän kiekkoa hallussa, niin sitten saatiin sitä sitten kolmassa erässä vielä kapennukset ja voitto maali sitten jatkoilla, Pojat, me ollaan hävitty tää peli. Mikä on jatkoinen strategia tästä eteenpäin? Mikki naama eteen, miltä nyt tuntuu? Liipasin pohjassa.